Joo, ajattelin viikonlopun täydennys. Maitoo, Ikmanin hedelmäjogurttia. Reissumiehet oli 49 senttiä. Sitten maitovursti oli 1,49. Keksii, makumaa. Vinnille maitoa, sinappia, isot keittojuurekset ja saunaolut. Joo, sumppaa. Maitoa. Tuli taas käytyy Prismas tänään, kun oli niin hemmätin kylmä, että niin nyt tuli hieno. Joo. Sitten tuli heitettyä tuota patja ja petivehket tuohon parvekkeelle. Täällä onkin. Tänään pitäisi tuo makkari siivoa oikein kunnolla. Ja kunnolla päästä lattiat ja imuroida toi kehikko tuolta ja niin poispäin. Ei siinä muuta, niin hyvää viikonloppua kaikille ja näihin tunnelmiin.